laskimoverinäytteenotto vakuumitekniikalla. Turvaneulan käyttö. Laskimoverinäytteenotossa tarvittavat välineet. Käsihuuhde. Ihon desinfektioaine ja tehdaspuhtaat taitokset tai käyttövalmiit alkoholitaitokset. Staasi. Tehdaspuhtaat suojakäsineet. Näytteenottoputket ja putkiteline. Näytteenottoneula ohjaimella. Särmäisjäteastia. Tehdaspuhtaat taitokset. Ihoteippi tai sideharso. Potilaan tunnistaminen näytteenotossa. Potilaan tunnistamiseen kuuluu potilaan tunnistaminen samaksi henkilöksi, jolle tutkimukset on tilattu. Näytteenottaja pyytää potilasta esittämään Kela-kortin tai viranomaisen myöntämän henkilökortin sekä kertomaan nimensä ja henkilötunnuksensa. Näytteenottaja varmistaa vielä ennen näytteiden ottamista, että tietokoneen näytöllä on oikean potilaan tiedot ja kaikissa tulostetuissa tarroissa on potilaan oikeat tiedot. Sairaalahoidossa olevan potilaan kohdalla näytteenottaja suorittaa tunnistuksen vertaamalla potilaan tunnisterannekkeen nimeä ja henkilötunnusta tai QR-koodia tulostettujen tarrojen tietoihin. Tiedot varmistetaan lisäksi kysymällä potilaan nimi ja henkilötunnus aina, kun se on mahdollista. Desinfioi kädet. Esittäydy potilaalle, varmista potilaan henkilöllisyys sekä kerro toimenpiteestä. Jos näytteet vaativat ennakkovalmistautumista, niin näytteenottajan tulee varmistaa potilaalta, onko hän valmistautunut näytteenottoon annettujen ohjeiden mukaisesti. Kiristä tarvittaessa staasi noin 10 cm pistokohdan yläpuolelle ja etsi näytteenottoon sopiva laskimo palpoimalla kyynärtaipeen pinnallisia laskimoita. Potilasta voidaan pyytää puristamaan kätensä nyrkkiin suonen löytämiseksi. Staasi saa olla korkeintaan 1 minuutin ajan kiristettynä tutkimuksesta riippuen, jonka jälkeen tulee pitää 2 minuutin tauko. Löysää staasi. Desinfioi kädet ja laita tehdaspuhtaat suojakäsineet. Puhdista potilaan näytteenottokohta desinfektioaineella yhdensuuntaisella vedolla ja anna ihon kuivua. Valitse oikeat näytteenottoputket ja huomioi oikea näytteenottojärjestys. Avaa näytteenottoneulan suojapakkaus tai poista ohjaimen suojakalvo. Kiristä staasi. Huomioi, että joitakin tutkimuksia varten verinäyte tulee ottaa ilman staasia. Käännä neulan turvasuojus taaksepäin ohjainta vasten. Ota ohjaimesta hyvä ote niin, että peukalo on ohjaimen yläpuolella ja vähintään 2 sormea sen alapuolella. Irrota neulan suojus. Neulan kärjen aukko ja leikkauspinta ovat turvasuojuksen kanssa samansuuntaiset. Kiristä potilaan iho, jotta laskimo pysyy paikallaan pistettäessä. Kerro potilaalle, että otat häneltä nyt näytteen ja hänen tulee pitää kätensä paikoillaan. Vie näytteenottoneulan laskimoon suonen suuntaisesti neulan aukko ylöspäin noin 30 asteen kulmassa sen mukaan, miten syvällä laskimo on. Kun neula on laskimossa, tue kätesi potilaan käsivartta vasten niin, että näytteenottoneula ei pääse liikkumaan. Vie näytteenottoputki ohjaimen sisään tukemalla ohjaimen siivekkeistä etu- ja keskisormilla ja työntämällä peukalolla putki ohjaimeen. Staasi löysätään heti, kun verta suihkuaa näytteenottoputkeen. Vakuumiputkien annetaan täyttyä määrämittaansa asti. Poista näytteenottoputki vetämällä se ulos samalla tukien ohjainta potilaan ihoa vasten, jotta neula ei liiku. Vedä näytteenottoneula pois laskimosta. Paina pistopaikkaa tehdaspuhtaalla taitoksella. Potilasta voi pyytää myös itse painamaan pistokohtaa. Paina turvasuojus peukalolla näytteenottoneulan päälle niin, että kuuluu naksahdus. Hävitä näytteenottoneula särmäisjäteastiaan turvasuojuksen aktivoimisen jälkeen.
Kiinnitä pistokohdan päällä oleva tehdas puhdas taitos ihoteipillä. Ohjaa potilasta painamaan pistokohtaa 3-5 minuutin ajan mustelman syntymisen estämiseksi. Poista staassi. Riisu suojakäsineet suoraan jäteastiaan ja desinfioi kädet. Näytteenoton jälkeen. Näytteenottaja kysyy potilaan nimen ja henkilötunnuksen uudestaan ja varmistaa tarrojen vastaavuuden. Näytteenottoputket merkitään välittömästi kiinnittämällä niihin tarkistetut tarrat.